niin, nyt on Luostarisen laatuauto taas esittää uutta myytävää. Tälle heti ensi vilkaisulla, jos ei ole kuvia vielä nähnyt, niin tästähän ei heti arvaakaan mikä menopeli se on, mutta se on Volvo PM A30, eli dumper. 6x6 dumperi. Ja kuten tästä videolta voi todeta, niin ajokunto oikeasti on ihan siis työkuntoinen, ja tää on ollut työmaaurakoilla ja biodieseliä on vielä tankissa ollut Helsingin kaupungin jossain urakassa. Ei kylläkään Helsingin kaupungin omistuksessa, mutta öljysataman kallioita on kuskaillut viime vuodet. Tuosta jos vähän ajaessa saa näytettyä mittareita, niin 40 maksimissaan pääsee tällä kulkemaan. Rupeaa vaan olemaan sen verran, täytyy olla kieli keskellä suuta, että tarkkaavaisena kuitenkin. Mutta toimiva peli, työkunnossa pidetty. Tuntimittarissa on reilusti tunteja, mutta nyt on 15 kilometriä, 20 kilometriä kohta tuntuu, ja vaihteista lämpötila ei ole mitenkään kuumentunut. Paineilmaa siellä on 7 baaria, tässä on paineilman jarruja. Tuntimittari en saa nyt tässä zoomattua, mutta 39 000 tuntia siellä on. Se on paljon, mutta tarkoittaa sitä, että on joskus tehty jotain remonttia varsin siistissä kunnossa. On LA-puhelinta, että pääsee vähän huutelemaan naapuriin. Ja sen verran on kyllä meteliä mökissä, että en ihan tälleen ajaessa käyttäisi radiota. Ei sitä maha kuulla, miten uutisten lukija siellä höpöttää. Tässä nyt kuitenkin hytistä videoa ja todistusaineistoa siitä, että toimiva menopeli on, ei nosta öljynpaineita eikä lämpöjä eikä niin poispäin. Hyvä on ajella. Ihan tosin tätä 32 kilometriä enempää en viittis lähteä ihan huvin vuoksi ajamaan. Että näin tässä tällä erää. Ei maa hirveästi näkyy tuosta hytistä taaksepäin, mutta ehkä sitä jotakin. Toivottavasti mun äänikin kuuluu. En tiedä miten kovaa, miten hyvin se mikrofoni ottaa sen. Mutta laitetaan vähän kuvia kohta lisää, niin ei muuta kuin huutamaan tai ostamaan.